No niin, nyt voisi alkaa taas tämmönen meidän hieno pelihetki. Meillä on multiplayeri kaveri taas täällä. No, me etsitään vaan ensin. Tässä. No niin, nyt alkaisi tämä meidän hieno seikkailumme. Ja me otamme multiplayerin. Sitten se luiki tulee esiin. Ota luitsi. Opin sitä samalla ongelmia kaverini suhteen. Hän on meidän ainainen videosarjan tekijä. Kakkakikkareita on varokaa. Kakkakikkareet kävelee kello 2. Kakkakikkareet kävelee kello 2. Päin! Haisi edes! Se kimpatti. Ai. Nyt heti menetti. No hui vitsi. Oho. Hui. Nyt tule pois sieltä. No. Ihan paviani. Hei, nyt alta siitä pois. Kun noin hyppää sun päälle. Ups. No kyllä aika surkeimman todista sitten. No nyt tää nyt on näitä vastustajia, jotka tuhat. Hyppää! No niin, hyvä. Nyt on hyvä. No voi vitsi, et ois mennyt sinne päin. Mä en nähnyt sitä sieltä ylhäältä. Eiks niin? No, sä et nyt nähnyt vain. Ei se oo mitään. Suhrumma. Me taidamme nyt lähteä. No, voi kakka. No, näetään nyt. Ykköskartalle. Sieni. Halo. Ollaan me tässä. Mennään tästä. Tämä taso on aina tässä videossa vedämme tämän tason ainakin. Hui. Kakkakikkare menee sinne. Au. Kakkakikkare menee veteen. Yes. Tässä on sinulle. Hae nyt äkkiä. No. Älä jos teet tolleen vaan. Mene. On voi vitsi. No molemmat ollaan samantyylisiä. Eihän nää saas henkeä täällä. No sitä mäkin ihmettelin, että tää on vähän epäaito, kun täällä pitäisi olla niinku Mario Galaxiskin semmoiset happihommat. No tule nyt tänne, kun haluat, että toi lentää veteen. Ota siellä se. Niin et varmasti ota. Ei. Voi. P-arska. Sun P-arskas siellä. Minä tuun tänne sitä vähän arvelen. No ei se pääse sinne. Mä menen. Hei, siinä on sulle. Siinä on. Ota. No. No miksi sä teet tolleen nyt? Mä yritän ottaa sun. Yes. Pelastuin. Eiks niin? No nyt jäädetään. Ei meressä usein tulikukkia. Ai niin. Joskus on. Jos täällä olisi yleisesti niitä tulikukkia, se olisi vähän epäaitoa. Eiks niin? No ei se oo kyllä itse asiassa epäaitoa, kun tää on pelkkä pilli. No kyllä se on tavallaan epäaitoa. Tästä auttaa. Ei toi hyödytä mitään. Sä jäit eteen. Miten jäi eteen? Ihan epistä. Liian epistä. Älä mene, se on minun tähti. Minun tähtini. Jos mä sain minun tähteni. Tähti. Varokaa lyskipallo tulee. Paviani. Yes. Mulle. Minun. Oi. Se vieri siihen. No
nyt jäädytä kaikkea, nyt te tiedätte. Nyt te tiedätte. Et jäädytä. Paitsi jos se jää oikeaan kohtaan. No niin, nyt. Jos. No niin. Tuolla mennään. Varakaa suu kello 2. Juu. Älä mene sen suuhun. Nyt voit mennä. Tule nyt. No, yes. Anteeksi. Ei mitään anteeksi. No niin, annetaan se mennä siihen. Älä, et oo siinä. Sä saat muuten kaiken. Ai niin, joskus. No jossain niin sä sait. Mulla ei jäänyt mitään, jes. Se oli vahinko. No mä otan tästä tulikuka. Tää on tulikukka vaan. Ne oli. Ei siihen jäs. Kato. Täällä Kato, mulla on ihan meren pohjassa. Nyt ollaan meren pohjassa minun elämäni. Anteeksi. Enää ota. Tai voit sä ottaa toisen. Voi. No niin, anteeksi. No. Mä voin ottaa sen tänne. Niin. Älä nyt koskes. No mä oon tämmönen ihan niin. Tulisitko se tänne? No anna minkä takia. Mulla ei tähti, mä olisin muuten menettänyt elämää. Minä suojelin sinua heistä. Mä tein. Ai! Simple lentää! Meren pohjaan meni. Tapa. No voi nyt ei päästä tätä vikaa kohtaa. Tää on niin vaikea nyt, kato. Mitä niin? No kato. Mene sinä putkeen! Ai hyvä. Vai ei päästä? Ei mitään surkeita pallia. Pääsin aina. Kaikki vedetty Mario Time! Knock. No, vaikka tänne. Niin. Jota on niin helppoa. Niin. Ai. No niin. Läskit saapuvat. Läne tälleen. Kakkakikkareita. Kerää sä sen vielä, ne 2 kakkakikkareita sieltä. No pitikö Aata painaa Mä hetkinen? painoin tälle, niin se tuli tuohon. Pitääkö Aata painaa? Ei tossa voi enää mitään itse asiassa. Jos Aata jos painaa, niin sä menetit sun puvuskin. Ei tossa pidä painaa Aata ihan oikeesti. Niin, se oli vahinko, kun... Kun sä painaat Aata tossa. Sillä sä oot johdolla ihan reilusti johdossa ja sitten ukko painaa Aata. Ukko ei mitään vaan, minun pitää tehdä kaikki hommat. Jes, sä teet suurimman työn, sä oot siellä ylhäällä vaan. Mä. No voi ees, simple päkki. Jätetään vielä tästä tämä, niin Joo. sitten tämä taso. Tämä jakso on ohitse. Sitten seuraavassa jaksossa... Menemme linnaan ja tuo vedetään se tahtimaan. Lentävä kakka. On. Nyt se vaan. Minun. Ne ei ammu sinua. Toin. Hetki. Moi. Hetki. Jes. Tuli ihan hyvää yhteistyötä. Niin. Vähän nopeasti. Muistatko kun me kasvoi toi silleen niinku... Alaspäin. Niin. Älä paina Aata. En. Mä päättelin pam. Ota tästä. Minun pukuni. Tou. Ai! Mun perhe tuli sun päälle. Hirveä box. Niin kuin sinä oletkin yleisesti. Mä menen maaliin. Ei. Ei, älä satu tässä nyt enää tässä videossa esille. Hän. Miksi en tulis? Putkasta tulee kakkapalloja.
vitsit. Just, piti ottaa toinenkin. Nyt tuossa oli aika sekavaa tuossa yhdessä näitä. En halua kuolla. En halua kuolla. No voi vitsi. No tämänkertainen jakso taisi olla sitten tässä. Muitakaa tykätä ja kommentoida. Ja sanoa. Ja Penkku sanoo. Moro moro. Moro moro moro. Mira mura mir. Mira mura mur.